3 pientä porsasta. Ekaksi pienet porsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Eka possu rakensi olkitalon, toka rakensi keppitalon ja kolmas rakensi tiilitalon. Sitten paha susi tuli ja puhalsi olki- ja keppitalon nuri. Sitten kun susi yritti puhaltaa tiilitaloa nuri, hän ei pystynyt kaataa sitä. Niinpä susi kiipesi savupiipusta sisälle, mutta possut olivat panneet hellan päälle. Niinpä sutta ei sen kummemmin nähty, ja possut elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. 3 pientä porsasta. Ekaksi pienet porsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Niinpä susi kiisi keppiporsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Eka possu rakensi olkitalon, toka rakensi keppitalon ja kolmas rakensi tiilitalon. Sitten paha susi tuli ja puhalsi olki- ja keppitalon nuri. Sitten kun susi yritti puhaltaa tiilitaloa nuri, hän ei pystynyt kaataa sitä. Niinpä susi kiipesi savupiipusta sisälle, mutta possut olivat panneet hellan päälle. Niinpä sutta ei sen kummemmin nähty, ja possut elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. 3 pientä porsasta. Ekaksi pienet porsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Eka possu rakensi olkitalon, toka rakensi keppitalon ja kolmas rakensi tiilitalon. Sitten paha susi tuli ja puhalsi olki- ja keppitalon nuri. Sitten kun susi yritti sitä, niinpä susi kiipesi savupiipusta sisälle, mutta possut olivat panneet hellan päälle. Niinpä sutta ei sen kummemmin nähty, ja possut elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. 3 pientä porsasta. Ekaksi pienet porsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Eka possu rakensi olkitalon, toka rakensi keppitalon ja kolmas rakensi tiilitalon. Sitten paha susi tuli ja puhalsi olki- ja keppitalon nuri. Sitten kun susi yritti puhaltaa tiilitaloa nuri, hän ei pystynyt kaataa sitä. Niinpä susi kiipesi savupiipusta sisälle, mutta possut olivat panneet hellan päälle. Niinpä sutta ei sen kummemmin nähty, ja possut elivät onnellisina elämänsä loppuun asti.